Yo, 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 yo. All my bitches is the hoes. Oh. Mulla oli ääni. Ääni samettinen ja hyvä plääni. Mut mä mokasin sen, kun radiossa piti kai hauskakin olla. Ja vitsi, pankin saldo olikin vain nolla. Pölity vitsi. Joo, peruonan suuta sai mut kuulostamaan joltain aivan muuta. Boom. Yes. Sit vähän tunnet, autotunnet vielä. Siis vähän. Autotunnehan käyttää kaikki. Ei se helppo ole. Millä sanalla te luonnehtisitte tätä projektia? Painajainen. Karmee homma. Tee duunit voi, bossi huutaa muuten voi. En halua. Että levyyhtiöt tuli, että jos me meinataan jatkossa niin olla vielä yhteistyöhommissa, niin oli vähän niin pakko. Mm. Pojat tuossa sanoi, että ne on kuulemma tulossa teidän seuraavalle rundille mukaan, niin mistäs tämmönen päätös on tullut teille? No kuulokka. Itellä on mennyt kyllä ihan ohi. Niin joo, ja me lautaa aika varmaan kuin väärinkäsitys. Ei harkkari siivoo vessan. Mitäs mieltä olette tosta köpin räppisuorituksesta? Kuka se on? Tee duunit boy, bossi huutaa muuten voi. En halu elää sen elämää, vaan Pertti Salovaaran. Joo, ota ihan sekka. Pakko tsekkaa. Vieraaks 10 000 olla 30 vuotta yössä ku Olli. Kouluradiossa soi sekspommi, meikä hostas ja se toimii. En haluu pientä, mä haluun suuren radioshown. Tulevaisuuden, mut huomenna duunissa taas sen kuulen. No miltä toi nyt yleinen fiilis jäi tosta nauhoitussessiosta? Sehän näytti menevän aika kivuttomasti toi. No oli se sillä lailla jo nousujohteinen. Et niin tietyllä tavalla, jos olisi ollut pelisilmä, niin olisi ottanut vikivikan. Mä sanoin, että se oli lähempänä niinku Matti Nykäsen kanssa asioimista kuin ton Ilari Sahamiehen. Joo, ehkä vähän chillimmin. Yes. Mutta auttaakseni, jos pistää kuuntelua korviin vähän. Teflonit ja kaikki muutkinhan tykkäs meikä soundista tosi paljon, että ne sanoi, että se on niinku tosi gangsta. Ja sopii hyvin tällaiseen biisiin. Ja kyllä mä oon itekin sitä mieltä, että mä oon paljon tätä niinku hionnut tätä omaa soundia, että siitä tulee just sellainen, niin kuin se kuuluu tällaisessa rappibiiseissä olla. No niin, katsotaan sitten. No siis oikeastaan syy, minkä takia musta ehkä, mitä mä ajattelin nyt tällä niin vuoden suorituksen kannalta, miksi Viki olisi ollut hyvä olla niin kuin loppupäässä, että se olisi ehkä niin kuin saanut muilta sellaisia vaikutteita, mitä siellä pitää olla. Että ehkä vähän enemmän oma itsensä, että välillä tuntui, että oli niin kuin mentiin siellä joku smurfi. Patti Smurfi, Mr. Bombastic äänellä, ja sitten välillä tuli sitten vähän jotain sellaista matalempaa versioa. Et siellä niinku haettiin sellaista jotain räppiääntä enemmän. No Köpihän nyt selvästi on räpännyt joskus ennenkin, että sen niinku huomaa. Ja tietenkin sit huomasi myös, että Vigil tuli vähän pieni kyynä silmään siinä, kun se huomasi, että kun häntä oli kehuttu niin paljon, että se olikin enemmän sellaista niinku tsemppi. Sääli ja sitten ammattilainen meni koppiin, sitten oli sellainen, okei, nyt olikin tässä. Come on. Tässä mä ajan kusetta on. Niin, tää on nyt aika hyvä tähän mennä. Mulla on latina-apina. Nolla. Hei, pyhi. Sähän sanoit, että sä oot tuut laulanut ennen. Joo. Mutsin sohvalla, kun pistän silmät kiinni. Mä ajan oli yllättävän niin kuin mun mielestä miellyttävä ääni. Siis Majan puheäänihän on sellainen niin kuin, jotenkin aika röökin, tai sellainen niin kuin matala, mutta vähän dokattu. Tuntuu, että sen ääni olisi ollut 10 vuotta pidempään pubissa kuin se muija.